Tuve, taasko sinä pelaat sitä Angry Birdsia? No en, kun uutisia vaan lueskelen. Katso teillä Lapin kanssa mobiilisovelluksella, pystyy nimittäin yhdellä vilkaisulla lukemaan kaikki pohjoisen Suomen uutiset. Mistä sinä oikein puhut? No katsos nyt. Mitä ihmettä? Vähän maistiaisia viikonlopun matsista. Mitenköhän sitten ne tuoreimmat uutiset? Jaa, tänne Pajakylään vissiin nostetaan taas uutta kävijäennätystä. Anna tänne se kapula! Ja täällä on oikein lukemisto ja videoita tuosta. Pari poroa siellä on ja kanta-asiakas etuja. Ne on varmaan minulle tarkoitettu.